Tikkurilan neuvontaosastolta on usein kysytty, miksi ei ole saatavilla täysin himmeitä sisäseinämaaleja. Seinämaalin täytyy kestää hyvin pesua ja kulutusta. Siksi kunnon himmeitä seinämaaleja ei ole ollut. Seiniä on sitten maalattu himmeillä pohjamaaleilla, sisäkattomaaleilla ja vanhan ajan munatemperamaaleilla. Näin on ehkä saatu aika hyvännäköisiä pintoja, mutta ne eivät ole kestäneet asumisen rasitusta. Myöskin värien saatavuus on ollut rajoitettu. Seinäpinnat likaantuvat ja kuluvat käytössä. Kun tahroja pestään pois, himmeät pinnat usein kiillottuvat tai haalistuvat ja se näkyy. No, voihan seinä olla kiiltäväkin, jos niin halutaan. Ihmissilmä näkee kiiltävän pinnan heijastaman värin ja valon voimakkaampana. Värivaikutelma on erilainen kuin himmeässä pinnassa. Himmeä väripinta on hillitysti taustalla. Sitä vasten korostuvat sisustuksen esineet ja värit. Se on kauniisti läsnä. Sametin himmeä pinta rauhoittaa. Meidän piti kehittää tällainen sisustusmaali. Se on nyt valmis. Harmoni on sametin himmeä sisustusmaali, jonka täyshimmeä pinta kestää hyvin puhdistusta, kiillottumatta. Ja värien saatavuus on lähes rajaton. Muun muassa tämän uuden trendivärikartan vaaleat pastellisävyt, joita ei aikaisemmin ollut, sekä nämä värikylläiset muotivärit voidaan nyt sävyttää suoraan kaupassa. Värimittarilla voit tehdä aivan omia värejäkin pintanäytteen mukaan, vaikka sisustuskankaasta tai muusta väripinnasta. Miten harmonilla maalataan? Harmonilla maalataan ihan tavalliseen tapaan. Ensin pintojen puhdistus. Uusilla kipsilevypinnoilla saumojen tasoitus Presto kevyttasoitteella. Saumat vahvistetaan vielä Assetex saumanauhalla. Kittaa myös naulan kannat. Hionnan ja pölynpoiston jälkeen pinta onkin sitten valmis maalattavaksi. Pohjustustöissä voi tosin päästä hieman helpommalla, koska täyshimmeällä maalilla maalatulla pinnalla ei alustan pienet epätasaisuudet näy niin helposti kuin kiiltävillä pinnoilla. Harmoni levitetään telalla ja siveltimellä tasaisesti. Tavallisen telaamisen lisäksi voit harmonilla tehdä myöskin hyvin koristeellista tai elävää pintaa samalla tavalla kuin ekojokerilla tai remontti S:llä. Koristemaalauksen ideana on tehdä paria eri väriä käyttäen kuultavia väripintoja. Lisää maaliin laseera lisäainetta. Se antaa työskentelyaikaa ja tekee maalista läpikuultavaa. Sitten voit käyttää vanhan ajan kuviointi- ja koristemaalaustekniikoita. Tähän maalattiin puolipaneeli trendivärikartan muotiväreillä. Seinään tehtiin rajaus maalarin teipillä. Alapaneeli maalattiin tummemmaksi. Yhdessä vaalean yläosan ja niiden välissä olevan boardin kanssa saatiin aikaan harmoninen kokonaisuus. Poista maalarin teippi ennen pinnan kuivumista. Boardi tehdään näin. Mittaa ja teippaa sapluuna paikoilleen. Töpötä maali väri kerrallaan ohentamatta sabloonan läpi.
Anna kuivua. Pese sabluuna välillä, ettei se tuhri. Ja tee samoin toinen kuvio toisella värillä. Boardi erottaa nämä väripinnat toisistaan. Maalilla voit tehdä myös taikoja. Tämä kukka tarvitsee vettä vain tämän yhden kerran. Voit elävöittää pintaa myös laseeraamalla sen color wash-menetelmällä. Näin saat seiniin läpikultavan utuisen väripinnan. Ohenna vesiohenteista maalia reilusti laseeralla ja vedellä. Kastele luonnon sieni vedessä, puserra se nihkeäksi. Kasta sitten sientä ohennetussa maalissa ja hierrä maallisella sienellä seinään kuvioita epätasaisin tai pyörivin liikkein. Jatka niin kauan, kunnes kuvio on mielestäsi sopiva. Näin paljon ohennettu maali kuivuu erittäin nopeasti ja työaika on lyhyt. Mitä paksumpaa maali on, sitä enemmän väriä jää seinään. Kuvion voit tehdä myös siveltimellä, rätillä tai säämiskällä. Meiltä kysytään usein, ovatko lateksimaalit hengittäviä. Tässä kaaviossa on mitattu standardin mukaisella kuppimenetelmällä, miten maalipinta läpäisee vesihöyryä. Harmonipinnan, tämä vihreä pylväs, vesihöyryn läpäisykyky eli käytännössä hengittävyys on huomattavasti parempi kuin esimerkiksi himmeän alkkyydimaalin. Vesiohenteiset sisäseinämaalit ovat yleensä melko hengittäviä. Mutta harmoni sisustusmaali on ykkönen, vanhan ajan munatemperamaalin tasoa. Rami, mitä tiloja harmonilla maalataan? Harmonilla maalataan kuivien sisätilojen seinäpintoja ja miksei myös kattojakin. Me teimme harmoni sisustusmaalin siksi, että sen sametin himmeä pinta ei kiillä. Se kestää puhdistusta. Hankaumat ja tahrat voidaan pyyhkiä pois kostealla. Se on sävytettävissä kaikkiin väreihin. Se on vesiohenteinen ja siksi turvallinen maalata. Hae harmoniesite, värikartat ja koristemaalausopas ja uskalla aloittaa. Värit ovat sinun. Huonekalujen maalaus antaa monia mahdollisuuksia kodin sisustamiseen. Väreillä voidaan aikaansaada yhteensopivia kokonaisuuksia. Niillä voidaan vaikuttaa myöskin kalusteiden ulkonäköön. Kalusteiden alkuperäisen värin voi löytää
vuosikymmenten huoltomaalausten alta ja ne voidaan palauttaa entiseen väriinsä. On saatavilla myös puuvalmiita huonekaluja ja ne voidaan maalata heti uutena. Näytämme, miten tavallisista kodin huonekaluista kunnostetaan maalaten yksilöllisesti uudenveroisia. Esittelemme vesioenteisen helmikalustemaalin ja valumattoman Mirano-lalkkyydimaalin. Annamme myös maalausvinkkejä. Luota itseesi, uskalla aloittaa, kyllä sinä onnistut. Mitä esikäsittelyä aikaisemmin maalatut kalusteet tarvitsevat ennen uusinta maalausta? Maalipesu puhdistaa pinnat. Kaavi lohkeileva pinta ja hio kiiltävät pinnat himmeiksi. Poista pölyt. Imuri on hyvä työväline. Sillä saa myös ympärille levinneen pölyn laskeutumasta märkää maalipintaa pilaamaan. Kittaa kolot lakkakitillä. Hio kitatut kohdat ja poista taas pöly. Pohjamaalaa jehu- tai oteks-pohjamaaleilla tai vesiohenteisen maalausmenetelmän helmi-pohjamaalilla. Pohjamaali kannattaa sävyttää pintamaalin värin mukaan. Pohjamaalaus pintamaalin väriin sävytetyllä maalilla parantaa peittävyyttä ja se vähentää siten pintamaalin kulutusta. Se myös tasaa alustan imukykyä ja tekee hyvän pohjan pintamaalille. Pohjamaali välihiotaan, jos halutaan todella hyvää pintaa. Ongelmapinnoilla käytetään oteks-tartuntapohjamaalia, joka tarttuu hyvin myös koviin teollisesti maalattuihin pintoihin hionnan jälkeen. Joidenkin kuluttajien mielestä kalustemaalit haisevat aina liuottimille. Kovaa kulutusta kestävät kalustemaalit ovat yleensä olleet liuotepitoisia alkyydimaaleja. Vesioenteisiä kalustemaaleja on ollut jo pitkään käytössä. Niiden käyttö yleistyy ja on suositeltavaa ympäristö- ja turvallisuussyistä. Vesioenteisten maalien raaka-aineet ovat kehittyneet paljon. Helmikalustemaali soveltuu oikein hyvin ovien, kaapistojen ja huonekalujen pintakäsittelyyn. Helmi tasoittuu hyvin oikein levitettynä. Meiltä maalausneuvonnasta kysellään usein, miksi sivelin jotenkin jäykistyy ja turpoaa, kun sillä maalaa vesioenteisiä maaleja, eikä saa tasaista jälkeä, joten onko olemassa jotakin erikoistyövälineitä vesioenteisille maaleille? On totta, että tavallisesta luonnonharjaksesta tehty sivelin turpoaa vedessä. Siksi vesioenteiset maalit levitetään keinokuitusiveltimellä. Keinokuituharjasten päät on vielä pehmennetty ja näillä vesiohenteinen helmikalustemaali tasoittuu hyvin. Vesiohenteinen helmikalustemaali pintakuivuu nopeasti, jopa tunnissa. Siksi työskentelyn tulee olla ripeätä ja on pyrittävä suunnittelemaan maalaustyö niin, että saadaan aina yhtenäinen pinta tasoitettua saman tien yhteen menoon sopivaan rajakohtaan, reunaan, kulmaan tai nurkkaan. Levitä maalia reilusti keinokuitusiveltimellä, että saat täyttävän tasaisen pinnan. Sisätiloissa on yleensä lämmintä ja kuivaa. Se sopii kyllä hyvin kalusteiden maalaamiseen liuotinohenteisilla perinteisillä tuotteilla. Mutta on hyvä tietää, että kun sisäilman kosteus on alhainen talvella lämmityskauden aikana, kuivuvat vesiohenteiset kalustemaalit tavallista nopeammin ja tasaista pintaa on hankalampi saada aikaan. Silloin on eduksi laskea huoneen lämpötilaa ja kohottaa sisäilman suhteellista kosteutta. Ilman kostutinta voidaan esimerkiksi käyttää. Tikkurilan kalustemaalit sävytetään kaupoissa Monicolor-sävytyskoneilla, mutta valinnan helpottamiseksi on edelleen olemassa tällaisia vakiovärikarttoja. Eilen kuitenkin kysyttiin, että miten kaapin pari vaurioitunutta kohtaa voitaisiin maalata saman väriseksi.
Jos värikartoista ei löydy apua, niin useissa liikkeissä on Tikkurilan värimittari, jolla voi mitata pinnasta värisävyn. Maali sävytetään sen mukaan ja maalataan vain vaurioituneet alueet. Kannattaa tosiaan suunnitella etukäteen, miten kalusteet maalaa, ettei työsaumoja jää näkyviin. Suojaa ensin ympäristö. Pienemmät kalusteet on kätevintä maalata työtason päällä. Mieti myös, minne laitat kalusteet kuivumaan. Maalari aloittaa yleensä tuolin maalaamisen jalkaosista ja maalaa viimeksi istuinosan. Ovi kannattaa yleensä kiillata kiinni ja maalata se saranoillaan. Täällä studiolla se nyt maalataan näin seinää vasten. Kaapiston maalaus aloitettiin ylhäältä ja siinä oli helppo maalata aina yhtenäinen alue kerrallaan reunaan tai kulmaan asti. Milloin huonekalut ovat käyttöönottokuivia? Maalipurkin etikettitekstissä kerrotaan kuivumisajat. Vesiohenteinen helmi-kalustemaali kuivuu pinnaltaan nopeasti, mutta lopullinen kovettuminen tapahtuu hitaammin, joten varsinaista käyttöä se kestää noin viikon kuluttua. Liuoteohenteiset Miranol, Karat ja Empire kuivuvat hitaammin, kestävät kevyttä käsittelyä seuraavana päivänä, mutta varsinaista käyttöä nekin kestävät noin viikon kuluttua. Lasten leikkikaluihin soveltuvista maaleista on olemassa oikein lait ja standardit, ja samoja määräyksiä sovelletaan myös lastenhuoneen kalusteisiin. Tikkurilan tavoite on kehittää ja valmistaa ympäristöä mahdollisimman vähän kuormittavia pintakäsittelyaineita. Miranol soveltuu oikein hyvin kulutusta ja iskuja kestävänä sekä turvallisena maalina lasten ympäristöön, luomaan väriä ja virikkeitä. Keinuheppa pohjamaalattiin emalla. Pintamaalaus tehtiin hyytelömäisellä Miranolilla. Sitä voi sävyttää turvallisesti Monicolor-sävytysjärjestelmällä. Valumatonta jälkeä tulee myös näin tarkoissa paikoissa. Parveketuolia käytetään talvet sisällä ja kesät ulkona. Siinä on istuinpuuta, jalat metallia. Pitääkö tähän ostaa monta erilaista maalia? Joka paikan maali Miranol sopii oikein hyvin. Se kun soveltuu sekä puu- että metallipinnoille sisä- ja ulkokäyttöön. Hyytelömäisellä Miranolilla saa kestävää täyskiiltävää pintaa. Puuosat pohjamaalattiin Otex-pohjamaalilla ja ruostuneet kohdat metallijaloista Rostex-ruosteenesto pohjamaalilla ennen pintamaalausta. Rami, millä työvälineillä laakaovi maalataan? Millä sen saa sileäksi? Pohjamaali välihiotaan, kun halutaan todella sileää pintaa. Karat, ovi- ja ikkunamaali levitetään näin mohair-telalla ja sen jälkeen tasoitetaan leveällä siveltimellä. Karatin pintaa voi viimeistellä hosumatta. Karat on uuden tyyppinen sisämaali. Siinä on korkea kiinteäainepitoisuus ja käytännössä se tarkoittaa hyvää peittokykyä jo yhdellä maalauskerralla. Karat on liuotinohenteinen alkkydimaali, mutta erittäin vähäliuotteinen. Verrattuna perinteisiin liuotinohenteisiin maaleihin hajuhaittoja ei ole juurikaan. Hyvästä tuuletuksesta kannattaa toki huolehtia. No niin, nyt on tuolit ja kaapit maalattu. Millä se olisi Sinikka paras maalata? Helmi-kalustemaalilla, koska se on vesiohenteinen ja sillä on mukava maalata. Tai ehkä sittenkin Miranolilla, koska se on hyytelömäinen ja se ei valu. Näin hyvää jälkeä maalarimme saivat aikaan. Kodissa on monenlaisia huonekaluja, joiden kunnostukseen tarvitaan erilaisia tuotteita. Tikkurila tekee oikean maalin joka pintaan, uuteen tai vanhaan. Täytyy vaan tietää, mitä tahtoo. Hae vinkit kalustemaalausoppaasta. Uskalla aloittaa, kyllä sinä onnistut.
Omaa kotiaan voi sisustaa mieleisekseen sovittamalla kalusteiden värityksen muuhun sisustukseen ja nauttimalla samalla ihan mukavasta askartelusta. Sitähän kalusteiden kunnostus parhaimmillaan on. Hae oikeat ohjeet ja uskalla aloittaa, niin huomaat, että kyllä sinä osaat. Näytämme tässä muutaman esimerkin puuvalmiiden kalusteiden petsaamisesta sekä aikaisemmin petsattujen kalusteiden kunnostamisesta. Käsittelemme myös puupintojen öljyämistä, mistä onkin tullut paljon kyselyjä. Mitä esikäsittelyä aikaisemmin petsatut puupinnat tarvitsevat ennen uusintakäsittelyä? Pese pinta ensin maalipesulla, poista lohkeileva lakka, hio kovat kiiltävät pinnat himmeiksi tartunnan varmistamiseksi. Tummaa petsipintaa ei voi tehdä vaaleammaksi, ellei hio sitä puupuhtaaksi, koska vanha väri kuultaa muuten läpi. Poista pöly harjaamalla tai imurilla. Imurointi estää ympärille levinneen hiontapölyn laskeutumisen tuoreeseen pintaan. Pyyhi pinta vielä nikkeällä nukkaamattomalla rievulla. Petsilakkaustöissä kannattaa aina tehdä välihionta ja pölynpoisto. Se tasoittaa pintaan nousseet puukuidut ja vain siten pinnasta tulee sileä. Nykyisin on saatavilla puuvalmiita kalusteita ja nehän suorastaan houkuttelevat pintakäsittelyyn. Kevyt pyyhkäisy hienolla hiontapaperilla yleensä riittää ja pyyhi pölyt sitten pois hyvin. Sitten nämä voidaankin käsitellä kiva petsilakalla tai nostalgia puuöljyllä. Usein kysytään, pitääkö petsattu pinta vielä suojalakata. Tämä vitriini saa hyvän värityksen kiva petsilakalla. Levitä petsilakka keinokuitu siveltimellä aina yhtenäinen alue kerrallaan näkyvien työsaumojen välttämiseksi. Kiva petsilakka on sävytettävä lakka ja käsittely sillä riittää tällaisessa kohteessa sellaisenaan. Kovempaan rasitukseen joutuvat pinnat, kuten pöydän kannet ja tuolit, on suojalakattava vielä kirkkaalla kiva petsilakalla. Petsaus sävytetyllä Unica Super venelakalla ei suojalakkausta kaipaa. Kuultovärit valitaan tästä petsivärikartasta. Värisävyyn vaikuttaa kuitenkin puun imukyky ja myöskin levitysmenetelmä, joten kannattaa aina tehdä ensin koesively samanlaiseen puutavaraan tai esineen näkymättömiin jäävään kohtaan. Sävytettyä kiva petsilakkaa ja Unica Superia saa myös pienissä 3 litran purkeissa ja niitä voi vallentaa lisäämällä kirkasta lakkaa. Tummempaa väripintaa saa 2 kerran käsittelyllä. Sivele aina laudan suuntaisesti yhtenäinen alue kerrallaan työsaumojen välttämiseksi. Miksi sileäksi hiottu uusi puupinta tuntuu karkealta ensimmäisen sivelyn jälkeen? Petsattaessa puu kastuu ja etenkin vesiohenteiset tuotteet nostavat puun kuituja pystyyn. Suositamme aina kevyen välihionnan tekemistä ja pölyt sitten taas poistetaan imurilla. Nostalgia puuöljyt ovat hyvä vaihtoehto petseille ja lakoille. Nämä öljykäsittelyt ovat hyvin suosittuja nykyään. Ne eivät tee puulle lakkojen tapaan näkyvää pintaa, vaan imeytyvät puuhun. Pinnasta tulee luonnollisen näköinen. Silti ne suojaavat kulutusta ja likaantumista vastaan. Nostalgia luonnon öljyt ovat liuotteettomia ja miltei hajuttomia. Aito massiivipuupinta on parasta pintaa öljykäsittelyille. Viilutetut pinnat imevät usein epätasaisesti öljyä. Nämä lasten kalusteet käsitellään nostalgia puuöljyllä, joka on sävytetty petsivärikartan mukaan. Varmistimme oikeat värit tällä koelaudalla. Puupinta käsitellään ensin nostalgia esikäsittelyaineella. Se avaa puun huokoset. Öljyä on helppo levittää siveltimellä ja liika öljy pyyhitään pois kankaalla. Työsaumoja ei öljykäsittelyssä jää. Luonnon öljyistä tehty nostalgia on turvallinen valinta lastenhuoneeseen. Miten puupinnan saa vaallennettua ja pysymään kellastumatta?
Vanhan pöydän kansi hiottiin ensin hyvin. Esikäsittely tehdään nostalgia puulipeällä, joka vaalentaa pintaa. Öljyäminen tehdään valkoisella nostalgia puuöljyllä. Lopputulos on vaalennettu puupinta, joka ei hevin kellastu ja tummu. Pöytäpinnan hoitoon käytetään valkoista nostalgia hoitovahaa. Nostalgia mehiläisvaha on öljyn ja mehiläisvahan seos. Se soveltuu parhaiten koristeesineisiin, joihin ei kohdistu kova kulutus eikä kosteusrasitus. Tämä uusi avainkaappi saa näin kevyen näkymättömän suojakäsittelyn. Millä keittiön puiset työtasot ja leikkuulaudat voi käsitellä turvallisesti? Nostalgia unikkoöljy soveltuu kaikkien elintarvikkeiden kanssa kosketuksiin joutuvien puupintojen käsittelyyn. Sillä voi suojata keittiön työtasot, leikkuulaudat, astiat, kapustat ja kaulimet. Puhdas suomalainen unikkoöljy imeytyy erittäin hyvin puuhun suojaten kosteudelta ja likaantumiselta. Pyyhi liikaöljy pois. Unikkoöljyllä käsitellyt välineet on helppo puhdistaa käytön jälkeen. Kun pinta tuntuu liian kuivalta, huolto käsittelee nostalgia unikkoöljyllä. Voiko lattioita öljytä? Lattioiden öljykäsittely on hyvin yleistä Euroopassa ja muissa Pohjoismaissa, ja sitä kysytään jo meilläkin. Lakattuun lattian verraten käytännön ero on ulkonäössä ja pinnan vanhenemisessa. Öljyäminen antaa himmeän luonnollisen hohdon, se ei kiillä. Oikeilla aineilla hoidettuna öljytty lattia kestää hyvin kulutusta julkisissa tiloissa ja kodeissa. Uusintakäsittely öljyllä ei vaadi pinnan hiontaa puupuhtaaksi. Pinta pysyy oikean hoidon ansiosta kunnossa koko ajan. Tämä lattia on käsittelemätöntä tammea. Yhtä hyvin öljyäminen sopii lautalattioiden pintaan. Ensin puun huokoset avataan nostalgia esikäsittelyaineella. Vaaleat kuusi- tai mäntylaudat voi myös käsitellä nostalgia puulipeällä. Se suorastaan pysäyttää puun kellastumisen, kun öljyäminen tehdään valkoisella puuöljyllä. Puulipeä sivellään alkaalin kestävällä siveltimellä tai harjalla. Nostalgia puuöljy kaadetaan kuivalle puupinnalle. Tämä öljy on luonnonvärinen. Öljy syventää ja korostaa puun omaa väriä ja kuviointia. Puuöljy levitetään esimerkiksi tällaisella Flotex-lastalla. Myös sivelin soveltuu levitykseen hyvin. Öljyn annetaan imeytyä lattiaan noin 20 minuuttia, jonka jälkeen lattiaa hierretään lattianhoitokoneella. Pienemmät lattiat voi öljytä toki ilman konettakin. Liikaöljy pyyhitään pois nukkaamattomalla rievulla. Lopuksi pinta kiillotetaan lattianhoitokoneella. Pinta kuivuu lopullisesti noin viikossa. Kevyttä rasitusta se kyllä kestää jo seuraavana päivänä. Öljyisillä räteillä on itsesyttymisvaara, joten ne on säilytettävä vedellä kostutettuna. Ja käytön jälkeen rätit hävitetään ulkona kuivaamalla tai polttamalla. Nyt on huonekalut käsitelty. Marika, miten saat lipastosta näin elävän näköisen? Kiva petsilakalla. Se on kuultava ja vesiohenteinen. Mutta toisaalta nostalgia puuöljykin jättää kauniisti punasyyn näkyviin ja jättää puulle aidon tunnun. Kuulostaa hyvältä. Nostalgia puuöljy on luonnollinen ja hyvä vaihtoehto myös puulattioille. Puu on perinteinen kalusteiden materiaali. Puun elävä pinta korostuu kauniisti petsilakka- ja öljykäsittelyillä. Liuotteettomat vesiohenteiset ja luonnon öljyistä tehdyt pintakäsittelyaineet ovat turvallinen valinta myös lastenhuoneen kalusteisiin. Hae ohjeet maalien myyntipisteistä ja tee kotisi turvallisesti viihtyisäksi. Kosteissa tiloissa pintojen kuntoon ja materiaaleihin on kiinnitettävä aina erityistä huomiota, koska kylpyhuoneissa ei kestä mikä tahansa.
Pintojen on oltava tiiviitä, niiden on kestettävä jatkuvaa kosteutta ja toistuvaa pesuakin. Sisäilman puhtauden vuoksi pinnoilla on oltava myös hyvä homeenestokyky. Ja kun ne ovat tiiviitä, hylkivät hyvin likaa ja vettä, ne on myöskin helpompi pitää puhtaana. Käytettävien materiaalien tulee olla turvallisia käyttää, ympäristömyönteisiä, ja olisihan se mukavaa, jos tuotteet olisivat sellaisia, että niillä voisi helposti tehdä kotinsa viihtyisemmäksi. Esittelemme tässä luja pintamaalin ja kosteiden tilojen maalausmenetelmän. Luja pintamaali on kehitetty kosteiden tilojen seinä- ja kattomaaliksi. Se kestää kemiallista ja mekaanista rasitusta erinomaisesti. Pesun kestävyyttä testattiin tällä standardin mukaisella testilaitteella. Luja kestää tuhansia pesukertoja myös laitospesuaineella. Luja pintamaali on homesuojattu. Siinä ei homepöpöt viihdy. Muihin kosteiden tilojen maaleihin verrattuna lujan etuna on vielä hyvä tarttuvuus erilaisille alustoille. Luja maalausmenetelmä estää veden ja vesihöyryn tunkeutumisen rakenteeseen. Siitä on yli 10 vuoden käyttökokemukset. Menetelmän kaikki tuotteet ovat vesiohenteisia, siis miltei hajuttomia ja mukavia käyttää. Luja maalausmenetelmä tehdään näillä tuotteilla. Presto LV märkätilatasoite, luja kosteussulku, kostean tilan Assatex liima, Assatex lasikuitutapetti ja luja pintamaali, puolihimmeä tai puolikiiltävä. Lasikuitutapetti antaa kulutus- ja iskun kestävyyttä seinäpinnalle ja tarjoaa yli 10 koristeellista kuosia pintojen elävöittämiseen. Kylpyhuoneissa yleisesti käytetyn kaakelin heikko kohta on saumat, joiden kautta kosteus pääsee laattojen alle. Luja maalausmenetelmässä ei ole saumoja ollenkaan. Lasikuitutapetti ja maalit muodostavat saumattoman tiiviin pinnan. Lasikuitutapetti tekee siitä moni-ilmeisen vaihtoehdon kaakelille, mutta koska luja on maali, se levitetään tavalliseen tapaan telalla ja siveltimellä. Näin käsittelet uuden kipsilevy seinäpinnan lujamenetelmällä. Tasoita ruuvinkannat ja levyn saumat Presto LV märkätilatasoitteella. Kiinnitä Assatex saumanauha saumakohtiin. Tasoita saumanauhat Presto märkätilatasoitteella. Hio tasoitetut kohdat ja poista pöly. Levitä luja kosteussulku kertaalleen telalla huolellisesti koko pinnalle. Rami, miten sinä hoitaisit nurkat ja läpiviennit? Näin aina runsaasti kosteussulkua sivellen. Kuivuminen kestää joitakin tunteja. Levitä kuivuneeseen pintaan heti reilusti kostean tilan Assatex liimaa 1 tapettivuodan levyinen alue kerrallaan. Liiman levitys kannattaa tehdä saman päivän aikana, niin tarttuminen on ihan varmaa. Paina lasikuitutapetti kiinni alustaan huolellisesti esimerkiksi muovilastalla. Liimaa on riittävästi, kun kangas kostuu pinnaltaan. Märkätilojen pinnoittaminen on huolellisuutta vaativaa työtä. Rami, miten teet tiiviin liitoksen lattian rajaan muovimaton kanssa? Kun muovimatto on nostettu seinälle ja kiinnitetty, tasoitetaan seinän ja lattian rajakohta 15 Presto LV märkätilatasoitteella. Kun kosteussulkua levitetään ensimmäisen kerran seinään, sitä sivellään myös noin puoli senttiä maton päälle. Lasikuitutapetti liimataan noin 3 senttiä maton päälle. Kosteussulku ja pintamaali levitetään taas puoli senttiä maton päälle. Näin viimeistellään tiivis seinän ja lattiapäällisten sauma.
Levitä seuraavana päivänä luja kosteussulku telalla huolellisesti koko alueelle. Varmista taas siveltimellä läpiviennit ja saumat. Tässä kannattaa olla huolellinen, koska kosteus ei siten pääse tästäkään rakenteisiin. Kosteussulku täyttää kuitutapetin huokoset ja näin saadaan hyvin saumaton ja tiivis pinta. Ensimmäinen pintakäsittely voidaan tehdä luja pintamaalilla vielä saman päivän aikana ja toinen pintamaalaus sitten seuraavana päivänä. Lasikuitutapetissa on yli 10 erilaista pintakuosia ja ne ovat jo sellaisenaan koristeellisia, mutta maalilla voi antaa sillä aivan uutta ilmettä. Värejä on saatavilla tuhansia ja koristeellista pintaa voit tehdä vanhan ajan maalaustekniikoilla, joten maalaa ja käytä luovuuttasi. Näytämme tässä pari kuviointi- ja kuultomaalaustekniikkaa. Ideana on käyttää 2 eriväristä maalia, jotka sitten yhdessä muodostavat kokonaisuuden. Sekoita lasera lisäainetta lujamaaliin ja kosteissa tiloissa käytetään puolikiiltävää lujan ja laseran seosta koristemaalaukseen. Lasera tekee maalista hieman läpikuultavaa ja hidastaa kuivumista, jolloin kuviointiin jää aikaa. Seinä on maalattu valkoisella lujalla. Valkoisen päälle telataan sinistä lujaa, johon on lisätty laseraa. Pinta pyyhitään heti märkänä tiukasti vetäen kumilastalla, jolloin valkoinen pohjan väri tulee osittain näkyviin kuitutapetin kuviossa. Tähän pintaan on rajattu teipillä valkoinen kaista, johon tehdään kuviointi saploonitekniikalla. Mittaa ensin kuviolle sopivat paikat. Muovista leikatun saplonikuvion läpi töpötellään vaahtokumista tehdyllä töppärillä paria väriä käyttäen nämä kalat. Kuviointi voidaan tehdä myös poistomenetelmällä. Se tarkoittaa, että maalari telaa ensin laseralla ohennetun lujan tavallisella telalla seinään. Sitten hän poistaa maalin osittain siitä säämiskällä rullaten. Huuhtele ja purista säämiskä välillä kuivaksi. Voidaan käyttää myös erilaisia kuviointiteloja, joilla maalia poistetaan. Niitä saa maalia myyvistä liikkeistä. Tällaisen telan voi tehdä itsekin kietomalla säämiskää, sopivaa kangasta tai vaikka muovipussin narulla vähän löysästi tavallisen maalitelan ympärille. Sablonilla voi tehdä myös kuviot näin erikseen seinään. Mittaa ensin oikea paikka sablonille. Ota maalia vähän kerrallaan töppäriin, ettei tule valumia. Huuhtele välillä sabloni puhtaaksi, ettei tuhri seinään. Tämä kylpyhuone maalattiin 2 värillä. Tehtiin puolipaneelimaalaus ja kuvioitiin sablonilla yläreuna. Kyllä täällä kelpaa kylpeä. Assatex lasikuitutapetilla tehty pohja kestää kunnossa ja se on koristeellinen. Kun haluat vaihtaa tunnelmaa tai tyyliä, voit tehdä sen helposti maalaten. Luja pintamaali soveltuu aina pintoihin, joissa vaaditaan erityisen hyvää kestävyyttä. Hae maalia myyvistä liikkeestä Tikkurilan luja menetelmäopas ja myöskin koristemaalausopas. Ja uskalla aloittaa. Värit valitset Monicolor värikartan yli 2000 väristä. On myös mahdollista mitata maalikauppia värimittarilla pintanäytteen mukaan aivan omakin väri. Muista tämä. Luja maali tahtoo suihkuun ja voi siellä oikein hyvin. Koristemaalaus on kätevä ja mielenkiintoinen keino elävän ja persoonallisen seinäpinnan tekoon. Käyttämällä hieman enemmän aikaa ja luovuutta, maalausurakka muuttuu totisesta telauksesta hauskaksi askarteluksi.
Tässä ohjelmassa tutustumme kuultomaalaukseen, rajausmaalaukseen sekä sabloonimaalaukseen. Koristemaalaukseen sopii parhaiten vesiohenteinen maali. Tikkurila suosittelee puolihimmeää remonttiässää sekä silkinhimmeää ekojokeria. Työvälineet voi valita vapaasti omien ideoiden mukaan. Töppärin, siveltimen ja telan ohella esimerkiksi sieni, kangaspala, muovipussi, säämiskä tai talousliina sopii mainiosti. Ennen varsinaisen maalauksen aloittamista kannattaa kokeilla erilaisia tekniikoita vaikkapa pahvin palalle. Näin voidaan hakea omaa yksilöllistä tyyliä. Kuultomaalauksessa leikitellään kuvioilla niin, että pohjaväri kuultaa niiden alta. Ensin levitetään pohjaväri, jonka annetaan kuivua 1–2 tuntiin. Kuultomaalata voi myös hyvän, vanhan maalipinnan päälle, kunhan se ensin puhdistetaan tikkurilan maalipesulla. Kuultomaalauksessa pintamaaliin sekoitetaan lasera lisäainetta. Näin maali tulee kuultavaksi ja kuivuu hitaammin. Kuultoväri levitetään pohjavärin päälle ja kuvioidaan heti sen jälkeen. Laseran ansiosta kuviointiin jää enemmän aikaa, eivätkä jatkokohdat jää näkyviin. 4 metrin alue on sopiva kerralla kuvioitavaksi. Laajat pinnat kannattaa kuvioida noin 0,5 metrin levyisinä työkaistoina. Maali on hajutonta ja valumatonta, joten työ on helppoa ja mukavaa. Työvälineen puhdistuskin käy kätevästi pelkällä vedellä. Pirteän lisän seinään voi tehdä rajaustekniikalla. Kun kuvio on suunniteltu, rajakohdat teipataan huolellisesti maalarin teipillä. Vaahtomuovista valmistettu töppäri on sopiva työväline. Näin saadaan aikaan siistiä ja tasaista jälkeä. Teippi irrotetaan maalin ollessa vielä kosteaa. Tällöin teippi irtoaa paremmin eikä revi rajaa epätasaiseksi. Mikäli halutaan vielä koristeellisempaa seinäpintaa, voidaan käyttää sabloonitekniikkaa. Sablooni kiinnitetään kohdistusmerkkien ja linjaviivojen avulla paikoilleen. Sabloonin voi ostaa valmiina tai tehdä itse. Maali on hyvä kaataa pienempään astiaan, purkin kannelle tai vaikkapa paperin palalle. Liika maali poistetaan töppäristä, jotta kuviosta tulisi mahdollisimman siisti. Erilaisia koristemaalaustekniikoita yhdistelemällä voidaan saada ihmeitä aikaan. Lopputulos on aina tekijänsä näköinen. Sisäseiniä on jo vuosikymmenten ajan maalattu vesiohenteisilla maaleilla. Tikkurilan Joker sisämaali toi mullistavan parannuksen aikanaan 50-luvulla niin maalialan ammattilaisten kuin kotimaalareidenkin työolosuhteisiin. Vesiohenteisten maalien selvimpiä etuja ovat niiden nopea kuivuminen, vähäinen haju verrattuna luotinohenteisiin maaleihin. Ne on helppo levittää telalla, eikä työsaumoja jää näkyviin, vaikka työ välillä keskeytyisikin. Ja maali ohennetaan ja työvälineet pestään vedellä. Vanhassa tutussa Jokerissa ei ole juuri 50-luvulta enää jäljellä muuta kuin nimi,
vesiohenteisuus ja tietenkin hyvä maine. Jokeron silkinhimmeä maali olo- ja makuuhuoneisiin, kodin kuiviin tiloihin. Huoli työ- ja asuinympäristön tilasta on jo pitkään vaikuttanut kemian teollisuuden tuotekehitykseen. Maalituotteiden eräänä laadun mittarina on niiden käyttöturvallisuus ja ympäristövaikutukset koko tuotteen elinkaaren aikana. Maalikemia kehittyy koko ajan ja uudet raaka-aineet antavat tuotekehittäjille mahdollisuuden vastata maalinkäyttäjien toivomuksiin ja tiukempiin ympäristövaatimuksiin. Tässä ohjelmassa kerromme sisäseinien maalaamisesta ekojokerilla. Annamme maalausvinkkejä sekä näytämme, miten parilla koristemaalaustekniikalla voidaan kuvioida seiniä. Lisäksi kerromme, mitä merkitsee Tikkurilan ekojokerille myönnetty Suomen ensimmäinen Euroopan ympäristömerkki. Rami, mitä on hyvä muistaa maalaustyössä? Ensinnäkin lattiat kannattaa suojata vahvalla paperilla tai suojamuovilla. Ne on syytä teipata huolellisesti lattiaan, etteivät ne liiku työn aikana. Jos maaliroiskeita kuitenkin tulee, ne on hyvä poistaa heti kostealla rievulla. Aikaisemmin maalatut pinnat pestään maalipesuliuoksella. Ne huuhdotaan huolellisesti pois puhtaalla vedellä. Kolot ja halkeamat avataan joko kaapimella tai teräslastalla. Kolot tasoitetaan Presto-tasoitteella ympäröivän pinnan tasoon. Huolellisen hionnan ja pölynpoiston jälkeen päästäänkin sitten maalaamaan. Maali on syytä aina sekoittaa hyvin ennen maalaamista. Jos käytät telakaukaloa, laita sen päälle muovipussi, niin vältyt turhalta pesulta. Maalaa siveltimellä tai rajaajalla rajauskohdat. Oikeakätinen maalari aloittaa työn oikealta ylhäältä. Telaa huolellisesti kaistele kerrallaan ja tee aina viimeinen telaus samansuuntaisesti. Silloin valmiista pinnasta tulee tasainen myös sivuvalosta katsoen. Ekojokerilla on helppo maalata. Se tasoittuu hyvin ja eikä roisku telatessa. Se myös kuivuu nopeasti, toisen maalauskerran voi normaaliolosuhteissa tehdä jo muutaman tunnin kuluttua. Tämä maali on niin puhdasta ja hajutonta, että voit huoletta asua kotona remontin aikana. Värejä on tuhansia ja lisäksi voit ekojokerilla tehdä koristeellista pintaa myös vanhan ajan maalaustekniikoita käyttäen. Kuvittele, maalaa ja käytä luovuuttasi. Näytämme tässä pari kuviointi- ja kuultomaalaustekniikkaa. Ideana on käyttää kahta eriväristä maalia, jotka sitten yhdessä muodostavat kokonaisuuden. Tässä maalarimme sekoittaa laseraa lisäainetta jokeriin. Lasera tekee maalista hieman läpikuultavaa ja pidentää kuivumisaikaa, jolloin kuviointiin jää aikaa. Kuviointi voidaan tehdä myös suoraan entisen hyväkuntoisen pinnan päälle, jos värit sopivat yhteen. Kahta eriväristä maalia siveltimellä kevyesti pyyhkien seinään jää elävä pinta. Vältä liian voimakkaita vetoja. Maalarin käden jälki jää näkyviin. Toinen mahdollisuus on kuvioida poistomenetelmällä. Se tarkoittaa, että maalari telaa ensin laseralla ohennetun ekojokerin tavallisella telalla seinään. Sitten hän poistaa maalin osittain siitä kevyesti telaamalla. Erilaisia lasuri- eli kuultomaalausteloja saa maalia myyvistä liikkeistä, mutta tällaisen rättitelan voi tehdä itsekin kietomalla säämiskää, sopivaa kangasta tai vaikkapa muovipussin narulla vähän löysästi tavallisen maalitelan ympärille. Poistotelaa täytyy aina välillä huuhtoa vedellä puhtaaksi maalista. Koristemaalaustekniikoita on myös muita. Rajausmaalauksesta ja sablonimaalauksesta on hyvät ohjeet Tikkurilan koristemaalausoppaassa ja sen voit hakea maalia myyvistä liikkeistä. Ja värit valitset Monicolor värikartan yli 2000 väristä. Ja on myös mahdollista mitata maalikauppiaan värimittarilla pintanäytteen mukaan aivan omakin väri. Väreillä luot kotiisi uuden ympäristön. Ja ympäristöstä puheen ollen, Matti, mitä tarkoittaa Euroopan ympäristömerkki? Euroopan ympäristömerkki eli ekotuotemerkki on käytössä koko Euroopan alueella.
Ekotuotemerkillä merkitään sellaisia tuotteita, jotka kuormittavat ympäristöä vähemmän kuin muut samaan käyttöön tarkoitetut tuotteet. Merkintäjärjestelmä toimii niin, että ensin laaditaan myöntämisperusteet, jotka tuotteen on täytettävä. Nämä myöntämisperusteet ovat niin tiukat, että vain ympäristön kannalta parhaat tuotteet voivat ne läpäistä. Anu, mitä vaatimuksia se asettaa maaleille? Sisämaalien ja lakkojen vaatimukset perustuvat niiden elinkaareen ja sen aikaisiin ympäristövaikutuksiin. Maalit eivät saa sisältää liuottimia, niiden valkoisen pigmentin määrä on rajoitettu. Ja lisäksi ne eivät saa sisältää ympäristölle tai terveydelle vaarallisia yhdisteitä. Ja tietenkin niiden tulee myös toimia toivotulla tavalla, eli niiden tulee peittää riittävän hyvin. Miten se myönnetään? Merkkiä ei voi ottaa käyttöön kuka tahansa, vaan Standardisoimisliiton SFS-ympäristömerkintä myöntää merkin ja valvoo merkin käyttöä. Suomen ensimmäinen ekotuotemerkin käyttöoikeus on myönnetty Ekojokerille. Jokaisella on kotonaan seinät. Niitä kannattaa katsella ja käyttää mielikuvitustaan. Koristemaalaus vaatii hieman tarkkuutta ja huolellisuutta, mutta se on ihan mukavaa puuhaa. Hae ohjeet, käytä mielikuvitustasi ja uskalla aloittaa. Ekojokerilla se onnistuu. Se on kotimaista osaamista parhaimmillaan. Remonttimaali on jo käsite. Sillä voidaan maalata katto- ja seinäpintoja lähes kaikissa sisätiloissa. Se tarttuu erittäin hyvin myös mitä erilaisimpiin aikaisemmin maalattuihin pintoihin. Ja se kestää hyvin kulutusta. Uudis- ja huoltomaalauksessa suositut remonttimaalit ovat vesiohenteisia. Ja onneksi ne kuivuvat nopeasti. Remonttimaalin tulee kestää hyvin myös toistuvan pesun aiheuttamaa rasitusta. Mutta kaupoista löytyy monenlaisia niin sanottuja remonttimaaleja. Tällä testilevyllä me testasimme Remontti-S:n ja erään toisen, myös remonttimaalina myydyn maalin veden kestävyyttä. Me kastelemme tämän taulun, jonka toinen puoli on maalattu niin sanotulla remonttimaalilla ja toinen puoli Remontti-S:llä. Kaksi minuuttia on nyt kulunut. Ja tämä toinen niin sanottu remonttimaali hajoaa. Remontti-S:ssä ei tapahdu vielä mitään. Kymmenen minuuttia on kulunut ja Remontti-S pitää edelleen pintansa. Siinä ei ole tapahtunut mitään. Laadukkaampi Remontti-S siis kestää, koska sen raaka-aineissa ei ole tingitty. Vesiohenteinen Remontti-S tarttuu hyvin ja kuivuu nopeasti. Ja siitä löytyy Tikkurilan värijärjestelmän mukaan yli 2000 värisävyä. Lisäksi Remontti-S:n kaikki haihtuvat aineet on minimoitu. Käytännössä tämä tarkoittaa hajuttomuutta ja puhdasta sisäilmaa. Ihminenhän viettää yli 90% sisätiloissa, joten sisäilman laatu on terveyden ja hyvinvoinnin kannalta ulkoilmaa selvästi tärkeämpi. Puhdas sisäilma vähentää allergisia oireita ja sairauksia, joten se vaikuttaa viihtyvyyteen ja työtehoon. Sisätilojen pintamateriaalit voidaan nyt luokitella materiaaleista erittyvien päästöjen perusteella. Ympäristöministeriön toimesta tehdyn luokituksen mukaan Tikkurilan Remontti-S kuuluu parhaaseen M1-luokkaan, eli se on tutkitusti puhdasta.
Pintamateriaalien päästöluokitusta varten tuote on testattava puolueettomassa testauslaitoksessa. Remontti S selviytyi oikein hyvin uusista parempaan sisäilmastoon tähtäävistä testeistä. Ei päästöjä, ammoniakkia eikä formaldehyydiä ja mieto tuoksu. Samaan parhaaseen M1-luokkaan kuin remonttiassa kuuluvat sellaiset sisustusmateriaalit kuin kivi, lasi ja kotimainen puu, jos se on riittävän kuivaa. Vain tutkituista ja rakennustietosäätiön hyväksymistä maaleista voi löytää M1-merkin. Päästöjä aiheuttava aine maaleissa on usein liuote, mutta osa päästöistä tulee raaka-aineiden epäpuhtautena. Puhtaampia raaka-aineita ei saa, ellei osaa vaatia niitä. Itse asiassa Tikkurila pyysi jo kauan aikaa sitten raaka-ainevalmistajia valmistamaan sellaisen sideaineen, joka mahdollistaisi liuotteettoman, hajuttoman, kestävän ja pestävän maalin valmistamisen. Ja näin syntyi oikea Remontti S. Tikkurila suosittaa Remontti S:ää eteisiin, keittiöihin, kylpyhuoneisiin ja lastenhuoneisiin. Eli tiloihin, joissa ilman muuta tarvitaan puhdas sisäilma.